Huomenta kaikille. Tänään on lauantai-aamu ja tässä tulee ihan ihana päivä. Meillä on tänään Gabin baby showerit. Just herättiin ja mun mies yleensä petaa tän sängyn, mutta mä nyt yritin vähän olla reipas tän aamun. Nyt mä menen tosiaan aamukahville ja antaa Valoralle ruuan. Sit mä valmistaudun ja sit mä lähden. Siellä babysauvereiden pukukoodina on valkoinen ja mä puin nyt päälleni tämän kevään tsilkkymekon, tämän vaaleen, joka on ollut niin mun lemppari koko kesän. Ja sitten tämän ihanan boleron tähän, mun mielestä aika kaunis setti ja vaaleet kengät ja sitten helmikorvakorut. Mä en tiedä vielä, laitaks mä näin vai laitaks mä nyt toisen, joka mulla on liikkeessä. Siinä on kermahame ja kermapaita, mutta täytyy vähän miettiä nytte. Mut tosiaan niin, mä en ole koskaan ollut baby showereissa. Tää on mun ihan ensimmäinen kerta. Tosi kiva mennä. Sinne tulee yli 20 naista. Mut tosiaan niin, annetaan lahja. Siellä annetaan tulevalle äidille joku lahja. Ja mä oon jotain isompaa hankkinutkin jo. Ja sit mä mietin, että mä annan jotain kivaa ja pientä. Ja nyt mä näytän, mitä mä annan. Mä nimittäin Instagramissa selailin ja siellä tuli tämmönen mainos mulle, eli saa teettää pikkusen tämmösen podyn ja siihen ne painaa omat koirat, niin kattokaas. Protected by Valora Mopsi, Jaderanskis ja Daisy Puudeli. Eikö aika hauska? Mun mielestä oli aika hauska. Ei nyt mikään ihmeellinen, mutta tosi söpö. Tää on joku pikkunen koko. Tämmönen. Ja sit mä laitan sinne pakettiin tossut. Nostin tämmöset pienet tossut. Mä ajattelin, että nää menis ristiäismekon kanssa. Myös. Tää on kans pienin koko. Tämmönen. Mä laitan ne tämmöseen pussukkaan. Noin. Pitäisköhän mun, Gabi pesee kumminkin tää vielä, niin mä voin laittaa sen vaan näin. Ja sit mitäs muuta mulla on täällä? Mä ostin pienet sukkahousut, pitsisukkahousut. Mä ajattelin, jos ne menis tonne podin alle. Sit mä nappasin samalla tämmöset ihanat polvisukat. Nää oli niinku 0-3 kuukautta ja nää oli isommat, että nää olis vasta niinku keväällä, mutta siis nähän on niin pienet, että ehkä ne menee jo. Mut mä laitan ne sinne ja sitten siis kun mä oon kattelu noita lastenvaatteita ja tai vauvavaatteita ja jotain tilannutkin ja Gabi on tilannut kaikkea ja käynyt ostamassa ja niin ihania, siis semmosia mitä silloin kun meidän lapset oli pieniä, niin ei ollut luonnonvaaleita, beessiä, rusehtavaa sävyjä, semmosia malheisia sävyjä. Ja mun mielestä ne on aivan ihania. Siis ne on niin kauniita ja sitten mä tilasin tämmösiä pieniä päärusetteja. Mun mielestä ne on niin söpöjä pikkutytöllä. Mä laitan näin tänne testiin. Ja sit samasta paikasta mä tilasin tutit. Ja nämä tutit on sävyyn noitten pantojen kanssa. Katsokaa, kun se on ihana tutti. Tämmöset tutit. Niin mä heitän ne nyt sinne. Niin tämmösen pienen pussukas mä kirjoitan tohon jotain. Niin mä annan sitten siellä baby showereilla Gabille. Ja sitten siellä pitää olla mukana valokuva omasta lapsuudesta tai vauva-ajasta. Ja sit Gabi saa arvata, kuka se on. No mä kaivoin mun albumin esille. Mun äiti on tehnyt tämän albumin mulle silloin joskus. Ehkä kun mä oon ollut joku 15 tai jotain, niin se teki kaikille perheen lapsille valokuvat.
Ja siis näähän on sitten näitä 60-luvulta olevia kuvia, että mietin just, että jos mä otan tämmöisen, niin se kyllä arvaa, että se on joko minä tai sitten Gavin miehen äidin kuva, koska meillä on vaan kuvia 60-luvulta. Kaikilla muilla on tuorempia kuvia siellä. Mutta mä oikein tiedän, minkä mä täältä ottaisin. Täällä on niinku mua vauvana siinä maa-äidin kanssa, siinä maa-isän kanssa. Ja, että ei täällä montaa ole, mutta aika kivoja. Tää on aika nätti. Mä muistan ton niinku ton paidan. Siinä oli sydämiä. Sitten mulla on kengät jalassa, että mä jo tos kyllä seison. Ehkä mä kävelenkin. Katotaas. Muistan, tää oli meillä kauan kaapissa tämmönen kuva. Katariina, 10 kuukautta lukee täällä. Mä oon ollut 10 kuukautta ennen kuin mä seison tossa. Ehkä mä otan tää vaan sen. Mut semmoista. Nyt mä lähden töihin ja mä käyn hakees vähän kakkuja ja tarjottavia, mitä Kavi on tossa tilannut tosta josta konditoriasta matkalla. Ja sit mä lähden valmistelemaan Kavin kanssa sitä baby showeria. Tässä on tää toinen vaihtoehto. Tää on tosiaan tallen juhlamallistosta. Aika ihana. Mä mietin, että jos mä vaikka sitoisin tän tohon. Yes. Niin. Kunnon mä laitan. Se voi olla, että mä laitan tän. Tää tuntuu ihanalta ja vähän uudelta, kun mä oon pitänyt mekkoa ihan super paljon chill-keekkaa. Siis se on niin ihana. Mä toivoisin, että Inver valmistaisi sen mustana, mutta ei ainakaan vielä. Jes, mä laitan tän. Pian alkaa. Oi, ihanaa, noi pallot on tosi kivat. Aivan upea. Tää on ihan samanlaisia. On samanlaisia. Joo. Tää on niin kaunis toi. Sitähän tekee katsotaan, että laittaa nyt ruokkuun, ne jäi. Joo. Ihanat tarjottavat. Nyt on raaski edes leikata tänne. Hieno. Miten mun kannattaa katsoa jotain silmiäkö vai? Silmiä varmaan joo. Nyt ollaan kotona. Olipa ihana päivä. Ja juhlat oli tosi onnistuneet. Tarjottavat loistavat. Ja mitä ihania lahjoja Gabi sai. Ja vauvalle tuli kans kaikkea ihanaa. Mut hei, kattokaa tää sää. Aurinko laskee tonne. Siis se on niin kauniin näköistä. Siis niin upeeta. Nyt on ollut niin kauniit päivät eilen ja tänään. Ihan varmaan kesän viimeiset päivät. Me ruvetaan varmaan syömään vielä pizzaa tänä iltana. Ja sitten mä ajattelin olla sohvaperunana. Ja sitten pitäisi tehdä huomista blogiakin vielä. Katsotaan, saaks mä sen tehdä. Nyt mä menen sohvalle ja kysyn mieheltä, että onko se tilannut pizzaa.